Olen Alex ja olen töissä Planmekalla. Teen työtä biomekaniikkasuunnittelijana. Mua on aina kiinnostanut tekniikka, suunnittelu ja huominen. Ihan pienenä jo rakensin majoja ja nikkaroin pieniä malleja. Ja lukiossa sitten, kun vähän sain teoriaa siihen päälle, jota pystyi sitten soveltaan näihin omiin keksintöihin, niin siitä mä innostuin. Esimerkki oli kun luin sähköoppia ja sitten mä halusin kokeilla tätä teoriaa käytännössä ja rakensin sähkömoottorin ihan meidän vanhempien autotallissa. Ja se fiilis, mikä siitä tuli, niin se oli niin makea, että mä halusin jatkaa sillä polulla. Työkseni mä suunnittelen custom implantteja, eli ne on potilaskohtaisia kirurgisia implantteja, jotka siis tulee niin kuin luurakenteeseen silloin, kun potilaalla on vamma, murtuma tai joku sairaus, syöpä, tuumori, joka poistetaan ja joudutaan poistamaan osa luuta kanssa, niin siihen suunnitellaan implantit ja tällaisia implantteja suunnittelen ja valmistan. Nämä on siis potilaskohtaisia, eli saadaan se 3D-röntgendata asiakkaalta, joka on se leikkaava kirurgi. Ja siihen sitten suunnitellaan tämä implantti kirurgin kanssa ja käydään se leikkaus virtuaalisesti läpi ennen sitä itse toimenpidettä. Niinpä kirurgi pääsee jo siinä tekemään päätöksiä ja miettimään, että mikä olisi paras työjärjestys ja miten me halutaan sijoittaa nämä luut. Eli itse toimenpiteestä tulee tosi paljon tarkempi ja sitä kautta sitten lopputuloksesta parempi ja potilas voi paremmin.